perässä näyttää vähän lukkaan. Onko sulla? Tässä on nyt tarkoitus suorittaa piiluveistoa, eli tämä on semmoinen vanha, ikivanha suomalainen hirsipinnan käsittelytapa. Siinä poistetaan tämä sahapinta veistämällä, ja sen tarkoituksena, ideana olisi, että saadaan tästä ulkopinnasta kosteutta hylkivä pinta. Saadaan tämmöinen kiiltävä pinta, ja sisäpuolella on taas sitten etuna se, että siinä on helppo pyyhkiä pölyt pois. Ja sitten myöskin voidaan sitten salvostyön aikana syntyneet epäpuhtaudet, näkyy tämmöisiä tahroja täällä, niin nämä saadaan pois. Ja pieniä epätasaisuuksia, jos on salvostyössä pinnat ei mene suoraan, niin voidaan vähän oikaista. Ja siinä tämähän on hyvin yksinkertaisen näköinen työ, että siinä on vaan tarkoitus, että kun on hyvä kirves, teräkulmat kohdallaan ja terä on hyvässä kunnossa, niin siinä ei ole muuta kuin lyönti vaan oikeasta suunnasta, oikein suunnattu ja oikeaa kohtaa osuva isku, niin siinä on niin kuin ne periaatteet. Ja tämmöinen kuivapuu niin kuin tämä, niin tämä on jo sitten jonkun verran haastavampi veistettävä. Tuore puu on selvästi helpompi. Ja periaatteenahan siinä on, että se pitäisi olla, että jos avokäsi, nyt mulla on käsinekkäisä, mutta jos avokäsi pyyhitään, niin tikkuja ei saa mennä käteen ja tämä aaltokuvio pitäisi näkyä. Jos nämä edellytykset täyttyy, niin silloin se on jollakin lailla onnistunut. Erittäin kuivaa puuta. Tässä pitää olla kirves terävänä. Tämä kirves on Saarijärven seppä Martti Sipilä tehnyt. Tämä painaa semmonen noin 2 kiloa 300 grammaa. Tätä jos päivä tekee, niin kyllä se käsissä tuntuu sitten illalle. Tätä tehtiin tätä jo satoja vuosia, on tehty ainakin 200 vuotta Suomessa. Mutta sitten sotien jälkeen vielä 40-luvullahan tehtiin käsityönä hirsimökkejä, niin silloin tätä tehtiin paljon. Sitten meni muutama vuosikymmen niin, että ei juurikaan tätä tehty. Sitten 90-luvulla rupesi yleistymään taas tämä tapa. Ja nykyisin, jos käsityönä moottorisaalla ja käsityökalulla tehdään hirsikeikko, niin aika monet haluaa sitten siihen sen piiluveistopinnan. Meitä hirsipiiluttajia Suomessa on muutama kymmenen, jotka tekee osa vuodesta tätä työkseen, ja sitten semmosia paljon enemmän, jotka itselleen tekee kehikoja, myöskin piiluttaa sen, mutta ei uskalla lähteä työkseen tekemään. Tässähän sitten monesti käytetään semmosia apuviivoja, jos halutaan, niin kuin se tavallinen tapa on, että nämä maalut, eli maalu on tämä yksi aaltokuvio. Tänne menisi niin kohakkain kohdalleen osuus ja suoraan menisi alaspäin, niin on käyttänyt myöskin lyijykynällä apuviivoja. Tässä ei sitä nyt ole, mutta se helpottaa sitä veistotyötä. Tämä kuvion leveys, niin minun lyöntitekniikalla, minun kirveellä, niin se on keskimäärin tämä kuvion leveys on 7 senttiä. Ja se vaihtelee siellä 4 sentistä 12, mitä on nähnyt ja kuullut näitä. Joo, tässä näkyy tämä aaltokuvio. Tämä kun mahdollisimman hyvin saadaan näkymään. Tämä on kuiva puu, aika haasteellinen veistettävä. Sitten jos on, pitää saada tämä harja, että tämä olisi semmoinen hyvin selvä. Sitten jos siitä lähtee pitkittäin tikkuja kovasti, niin silloin se ei ole oikein hyvin onnistunut. Esimerkiksi tässä oikein hyvää
hyvä tämä kuvio. Menee selvästi. Että kukaan ei saa joka aaltoa kyllä onnistumaan täydellisesti, vaan se on puu on elävä materiaali ja ne on kaikki erilaisia. Niin tässäkin nämä halakeimet, mitä menee, niin tässä näkyy menee vähän näin päin. Niin tämä on selkeästi niin, että tämä yläpuoli pitää veistää näin ja sitten alapuoli sitten näin päin. Koskaanhan ei lyödä, niin hakata niin halakoja, että varsi on suorassa, vaan aina alaspäin, että tulee se pieni viiltävälike. Lyöntisuunta on alaspäin, mutta varsi on vinossa. Niin silloin tulee se viiltävälike siihen. Ja silloin siinä on mahdollista, että se onnistuu se veistäminen. Tässä on sitten tämä työkalu, millä se tehdään. Eli tämä on piilukirves ja tämä on tosiaan sepän tekemä. Ja tässä on semmoisia vaatimuksia, tässä pitää olla tämä terä kaareva ja sitten tämä terä kuluma. Eli tämä asteluku on tässä kirveessä noin 35. Se vaihtelee 30 ja 40 asteen välillä näissä piilukirveissä. Ja tällä on painoa noin 2 kiloa 300 grammaa. Tämä on piilukirvestä raskaammasta päästä 1,5 kiloa ja 2,5 kiloa välillä nämä yleensä on. Ja tälläkin on veistetty niin paljon, että tämä on kerran tämä seppä jo katkaissut tuosta, kun karkastuaine rupesi loppumaan, kun niin paljon oli terotettu. Niin. Mutta itse tämähän voi käyttää loputtomiin ja sitten jos se kuluu vuosien mittaan, että karkastuaine sitä keskeltä häviää, niin sitten vaan se päällä ja se terittää se uudelleen. Ja tämmöinen työkalu se on, millä tätä tehdään. Se on pieniä mallieroja, mutta se periaate kuitenkin, että pitää olla sopiva kaarevuus ja sitten se teräkulma, mitä äsken mainittiin.